No niin. Tervetuloa kaikille tasapuolisesti. Tänään sidotaan äärimmäisen tehokas pieni striimeri, mikä toimii ainakin niinku harjukselle, se on ihan aivan tappokone, ja taimenelle. Suhteellisen yksinkertainen sito, mutta helvetin tehokas. Eli tämmönen pieni jonkkeri, mudleri päällä. Ja sidontalanka, perusmustalanka, joka pohjustellaan tää koukku tästä hyvin, ettei materiaalit pyöri siinä turhaan. Noin. Sitten laitetaan ärsykeväriksi, laitetaan vähän tämmöstä oranssia karvaa tonne perchiiseen. Semmonen mukava pikku nippu siitä. Noin. Sitten otetaan mustaa jonkkeria. Mustahan toimii aina. Se on ihan varma. Perho kuin perho. Ja tämä otan silleen ehkä tommonen sentin pidempi kuin itse tuo koukku. Se voi tehdä pitemmänkin, mutta se on vasta se liian pitkä, niin usein kiertyy tuon koukun ympärille turhaan, niin se on ärsyttävä kalastaa. Sitä kattaa tää jonkkeri tai tää, niin leikata tonne kärkeen tommoista niinku tolleen tommosen terävän nuolen tehdä tuohon kärkeen, niin se on sitten helppo kiinnittää siihen. Sitten tähän tulee peurankarvasta tulee pää. Eli mä jätän sen verran tohon, että tohon menee 2 nippua peurankarvaa, mistä saa tehtyä se pään. Otetaan kiinni niinku. Täältä perästä otetaan kiinni muutamalla kierroksella. Ja sille hyvin tiukkaa, että se pysyy kans siellä. Noin. Näin ikkäässä. Sitten tuodaan lankat tuohon eteen. Sitten duppinkina tämmöstä, olisiko tää jotain tämmöstä kiiltävää, jotain ice duppinkia, mustaa, missä on kaikkea kimalletta seassa, niin antaa mukavan semmosen eloisuuden ja houkutuksen kaloille. Kattelee mikä siellä kimaltelee, niin eihän sitä pysty vastustamaan, niin pakkohan saa käydä katsomassa ja ottaa se suihinsa. Näin. Sitten pyöritellään tää duppinki tohon samalle tasolle,
mihin tää jää tää jonkkeri. Tää rungon paksuuskin, niin ihan no tekijästä. Saa tehdä niin paksuja tai ohuen kuin haluaa. Mä teen tommosen sopivan. Sitten kiinnitetään tää jonkkeri tähän. Saa aika tiukkaa saa kiinnittää. Ei sitten irtoa. Tälläkin tulee kuitenkin harjuksia tulee. Sen kun jaksaa repiä, niin se on hyvä, että se kestää. Sitten otetaan tää peurankarvaa mustaa. Pari semmoista kivaa nippua. Ihan. Taas riippuu siitä, mistä tykkää. Noin. Asetellaan tuo ensimmäinen nippu tuohon koukulle. Sitten vedetään tuo kiinni ja vähän tulee löysemmin ja sitten kiristellään ja pyöritellään, niin se pyörii tuohon koukun ympärille kivasti. Noin. Se on siinä. Sitten toinen samanlainen nippu. Noin. Sitten se taas sidotaan tähän ton edellisen nippun eteen. Taas pari tuommoista kierrosta ja sitten pyöritellään se tuohon ympäri noin. Ja kovia kierroksia, ettei se lähde pyörimään. Noin. Sitten mä tuon tän langan tänne eteen. Teen siihen hyvän pikku pään tuohon noin. Kivan näköisen pään. Ja sitten ei muuta kuin päätellään tää parilla solmulla noin. Pysyy kiinni. Sitten olisi tuo pään muotoilu, mikä on se kaikista ehkä hankalin osuus tässä perhossa. Eli tää pitäisi saada kivan näköiseksi. Mä vedän silleen aina, että vatsapuoli ihan tonne tasaiseksi, nolliin periaatteessa. Ja sitten sivuilta niin silleen kartiomaisesti viistetään sama tästä päältä, niin tolle joka puolelle se tasaisesti viistää. Siitä tulee semmonen symmetrinen pitäisi olla periaatteessa. Ja silleen, että se näyttää itselleen tosi kivalta. Silleen, että kun sä avaat se perhorasias, niin just se iskee siihen sun silmään, sä haluat sitä uittaa. Eihän niin mitään muuta merkitystä. Se, että se näyttää itselle kivalta. Koska kalaahan sillä tulee kuitenkin anyways. Ja tähän saa loputtomia hioa, jos haluaa. Mä nyt teen tämmösen, mikä kelpaa helvetin hyvin. Semmonen. Semmonen apautti rallaa. Voi sanoa, että toimii muuten harjukselle
ihan äärettömän hyvin. Ihan tappokone. Varsinkin täällä Enontekiöllä. Täällä on tommosia paljon niinku isoja suurharjuksia niin sanotusti. Tommosia lähempänä 50 siitä ylöspäin. Niin semmoselle tää on ihan tappokone. Et ensi kesänä kun pyöritte täällä Enontekiöllä päin, niin suosittelen, että kannattaa sitoa ainakin yksi tämmönen siihen rasiaan. Niin voi olla, että isompaakin harjusta tarttuu koukkuun sitten. Jes, kiitoksia kun katsoitte. Palataan ehkä seuraavaan videoon.